piti esitellä siis, katsojille. Tää on tää savukone. Joo, ei tää on tää sitä vlogi. Haluatko olla tässä vlogissa? Ei, hei, pistä se nyt. No ei. Saanko mä painaa sitä nappiuksen mun? Vai haluatko sä? Saat sä painaa. Voit säkin? Eikö tuprukille sä? No, näytä vaan. Sormi pitää. No. Pieräksi. Vähän tupsuttelee. Ui. Tussahtelee vähän. Onko tää sitä elokuvamatsku? Tää on elokuvamatsku. Katsotaan, menee tohon. Ei, ääni menee pilalle. Ei sä ettekö ääni? Ääni, se on sun video. Tää on mun video, tää on mun vlogi. Kato mitä näyttää tuolla. Oi, jumalainen valo. Nyt pitää heti, me ruvetaan kuva. Noniin, hop hop. Joo, nyt on klippi kuvattu. Ja täällä kuvituskuvia nyt otetaan. Tätin tässä äsken just kuvituskuvat tehdyistä jerkistä ja perhoista ja tämmöisistä jutuista ja sit Tuomas kuvailee täällä kuvituskuvaa pöllöstä. Ja ei pöllempi kuva. Mitäs muuta voitais vielä ottaa? Sä laihut tällä kameralla, kun tässä on tää wide. No niin, totta. Tää on siisti. Me ois pitänyt kuvata tällä kohan aukihaasta. Onko muuten hieno valaistus nyt? On tämmönen aika jumalainen. On. Otetaanko tikkataulusta vähikuva? Joo, se katsotaan, oli garage. On näyttävä. Onnistui ihan hyvin noin kuvaukset äsken tossa. Mitä vois naisia? Naisia, missä? Ai niin, siellä. Julisteita. Karakessahan pitää olla aina. Atotalissa. Mutta siis onnistu tosi hyvin noin kuvaukset tässä, että vaikka tila on pieni ja vähän pelättiin tavallaan silleen, että riittääkö meillä niin kuin tila tässä ja miten me saadaan toi tausta niin kuin erottua siitä meidän niin kuin, tilasta tavallaan, missä me istutaan. Että se ei näytä siltä, että niin kuin, me ollaan vain jossain autotallissa tavallaan. Se onnistui tosi hyvin niin kuin mun mielestä, että tuli tosi näyttävä. Saatiin toi tausta erottua tuolla savulla pois ja sitten myös sillä, että toi mun linssi, mitä me käytetään, niin siinä on tosi iso aukko, niin me saatiin sillä sitten se tosi sumeeksi. Toimii hyvin. Ja sitten kun meillä on toi ulkona nyt toi monitori, niin sillä on todella hyvä niin kuin katsoa, että missä mennään. Että. Kyllä tossa niin kuin on iso näyttö mulla muutenkin tuossa kamerassa, mutta toi on ihan superhyvä, kun se on kuitenkin. Mä en tiedä, onko se tuplat jopa isompi. Mitä se voisi olla isompi? Ensin tuplat on. Kolme kertaa isompi. Mennäisikö kolmekin kertaa jopa? Joo, kyllä se varmaan. Se on tosi paljon isompi kuitenkin. Tavallaan se kuva ala. Niin ei sentten. Se on vähän niin kuin HD verrattuna 4K. Niin. HD verrattuna 4K. No joo, kyllä. Siis se on. Mä osaan hahmottaa sen. Niin kuin se isontaa sille. Niin kuin joka puolella tavallaan. Ei niin kuin yhdessä suunnassa. Toi on oikeesti ihan hieno kotka, merikotka. Oli ennen kuin huoneessa. Kaljupäätkö? Alkupäämerikotka. Niin. Joo. Joo, alkupäämeri. Mitäs muuta voisi? Amerikkaa! Eikö se ole Bald Eagle? Oh. Niin. Vai Whitehead? Whitehead Sea Eagle. Seagull. Seagull. Seagull, niin. Mutta ei, joo. Kyllä se on tässä. Onko meillä kuvaukset purkissa? Ruveta. Meillä on vielä se yksi. Niin, meidän pitää kuvata tosi jännä semmoinen juttu. Sitä ei nyt tähän kuvata, eikä kerrota kyllä, mutta se, meidän pitää niinku testata sitä vähän ja kokeilla ja miettiä, tuleeko sitä hyvä. Me sitten ruvetaan siirtämään matskuja tietokoneelle ja ruvetaan pistää tämä päivä purkkia. Itse asiassa huomenna lähdetään sitten kotimatkalle molemmat täältä. Ja jos joku ihmettelee, että missä me ollaan, niin emme itsekään oikein tiedä, että missä me ollaan. Tämä on muuten pitää ihan paikkansa. Niin se on. Okay, me ei haluta näitä lokaatioita paljastaa, sanotaan näin. Et mä en voi mennä paljastelemaan tämmöisiä. Okay, emme tiedä itsekään tosiaan, että missä me oikein ollaan. Niin miten tämmöistä mennään paljastamaan? Mutta joo. Vähän on kyllä sanatonta miestä. Ollut kyllä tosi rankat 2 päivää, vaikka vaan niin kuin tavallaan yhtä asiaa kuvattu koko 2 päivää. Haluatko esitellä mun vaakuntekoversta? No me voitais tehdä sit ihan oma videonsa sit siitä vaapuvesityksestä. Niin, saanko me sitä rahaa? Kyllä mä voisin jonkun palkkion kantaa. Vaikka silleen, että sä oot perho heittää ensi kerran. Sä lainaa mun vaapuja. Okei, okay, joo. Yes. Mitäs jikittelyvideo? Esittelyvideo? Joo, sama video sitten vaan. Tähän videoon? Ei, kun sitten siihen vaapuun esittää. Milloin sitä? En mä, voidaan seuraavaksi tehdä. Okei, joo.
Ja, niin ja sitten pitää vielä sanoa, että hei, meillä on niin kuin useampi lokaatio tällä kertaa tässä meidän kuvaussessiossa. Että, niin kuin ei ole kyse, että me kuvataan yhdessä paikassa kaikki. Joo, ei nyt tehdä. Että nyt me niin kuin reissataan ja lähdetään oikeasti hakemaan niitä mestoja tähän. Isompi meillä on nyt on hyvät budut. Eikö budjetit? Budjetit aletaan ihan muut kuin budjetti. Sillä saatiin se budjetti. Ei, mutta siis ihan hyvä meininki. Sillä voisi ottaa valokuvia. Missä mun hiukset on kyllä aika rähjäiset? Mä näen tosta monitorista. Tuolta noin. Mä näen itteneni. Ihan kauhean rähjäinen äijä. Mutta joo, siis lokaatioita tulee olemaan useampia. Tää oli yksi niistä ja tää oli tosi tarkoin valittu paikka. Mut hei, let's go. Kenen mielestä? No sun mielestä ainakin. Sähän sen valitsit. En mä tätä valin. Mä oon valinnut jonkun toisen. Mut mulla on jotain aivan uskomatonta, ennennäkemätöntä. Oikeastaan niinku missään ei... Mä en oo ikinä nähnyt semmoista videoa missään. Oot sä? Semmoista, mitä mä oon suunnitellut. Se on jotain ihan uskomatonta. Ja sä tuut sinne niinku säkki päässä, kun mä en sulle paljasta, millä me lähdetään liikkeelle. Mut joo, tästä tulee kyllä hauska sarja varmasti. Mut joo, hei, pistetään kamera. Mä veikkaan, että tää on ensimmäistä kertaa, kun GoPro-kuvakin näyttää kelvolliselta nyt, kun se kuvaa. Niin joo, niin kuin täällä on valoja. Mut joo, pistetään tää video pakettiin ja nähdään taas. Mä en tiedä monessa osataan, mutta varmaan joku 50 vuosi. Niin, niin totta kai, en mä nyt näitä, mitä hittää mennessä, että mä niinku näitä... En mä nyt mitään editän, vaan näitä alla, ne on pihat ja Sims. Niin, totta. Siis tossa tulee oma videosta, siksi siitä myös tarjotaan. Mä nyt tähän rupeet. Haluat sä editat ne yhteen, se on se 10 minuuttia. Ne, eikö, tää on 6 minuuttia nytteen. Mä luulin, että sä laitat ne kaikki. Nää on pihat ja Sims. Joo, nyt mä käyn, nyt se käy. No ihan nyt Lord of the Rings, ootko sä nähnyt? Sehän näkyy, kun se Peter Jackson siellä kävelee sinne, jota portatelee. Ai, Lord of the Rings vai? Niin, Lord of the Rings. Joo. Ja siis jos joku sanoo siellä, että ei ole elokuva matskua, niin käykää kattoa, kirjoittakaa. Lord of the Rings, behind the scenes. Hobbit, niin Hobbitti oli jo. Sitten siellä ohjaajat kaikki, ne kävelee vaan ja ne kuvaa niin kuin siihen samaan sen kaiken. Me tehdään samanlailla. Me tehdään täällä leffamatskua. Peter Jackson, meidän inspiraatio. Niin on. Mä oon ottanut sieltä tän jutun. Terveiset Peter Jacksonille. Tervetuloa, käy moikkaa ja nähdään taas. Olisi tosi siisti kyllä nähdä. King Kong on tosi hyvä. Peter Jackson's King Kong.